Pohjois-Haagan yhteiskoulu PYK on vahvasti mukana urheassa aivan alusta lähtien, siis vuodesta 2003. Nykyisiä painopistelajeja ovat koripallo, jalkapallo, jääkiekko, salibändi, muodostelmaluistelu sekä yleisurheilu. Seinäkiipeily on tulevien Tokion olympialaisten uusi olympialaji, urhea on siis ajassa mukana. Miten koet urhea-yhteistyön? No se toimii mun mielestä oikein hyvin, että saa harjoitella koulussa tarpeeksi ja koulu joustaa siinä ja siinä harjoittelussa, että ei ole aina niin, että ei tule myöhästymisiä treeneissä koulun takia. Se mahdollistaa paljon enemmän niin kuin urheilemisen ja koulun yhteistyön. Meille tärkeä yhteistyökanava, millä pyritään tietysti niin kuin lähinnä yhdistämään opiskelua ja siihen liittyvää sitten tietysti urheilua. Et se on se suurin niin kuin urheilun tavoite tällä hetkellä. Et yläkouluikäisetkin pystyy urheilemaan ja sitten toteuttaa myöskin yläkouluopintoja siinä sivussa ihan täyspainoisesti. Rajoitukset myös täällä yksilöpuolella ovat hyvin monipuolisia. Siinä on ainakin tapahtunut muutos 30 vuodessa. Joo, kyllä me pyritään myöskin siihen, että tietysti on sitä niin kuin oman lajin harjoittelua ja mahdollisuus suorittaa sitä yksilöllistä harjoittelua siinä omassa lajissa, mutta myöskin sen lisäksi tietysti niin pyritään, että se toiminta olisi monipuolista, jolloin sitten ehkäistäisiin esimerkiksi liikuntavammojen syntymistä ja että se olisi kokonaisvaltaista se harjoittelu, ei pelkästään sitä oman lajin harjoittelua. Et nuoret on monesti tai tässä vaiheessa kuitenkin siinä iässä, että tulee kasvua ja kehitystä ja pitää olla niitä tukevia harjoitteluja sen oman lajiharjoittelun lisäksi. Mä oikeastaan tehdään aika kaikkea ja sitten on lisäksi ne aamuharjoitukset koulussa, missä on sit keskitytään siihen omaan lajiin, mutta sitten näissä tavallisiin liikkatunneen niin kaikki lajeja, mitä niin vaan on mahdollista. Ja sitten nyt kun on tämä urhea, niin on tosi paljon mahdollisuuksia eri lajeihin. Kerro tavoitteet urheilijana ja opiskelijana. No urheilijana olisi hienoa kisata jossain arvokisoissa. Opiskelijana pärjätä nyt hyvin koulussa ja päästä hyvin jatko-opiskelupaikkoihin.